Aina kun mä herään aamulla, niin siinä on sellainen fiilis, että jotain puuttuu. Ja sä kaipaat siihen sun kouraan sitä kuumaa ja höyryvää mukia. Sä haluat sen kahvin tuoksun siihen lähelle. Ja vasta sen jälkeen niin se päivä voi lähteä käyntiin. Ja sitten kun saatat sen ihan ensimmäisen hörpyn siitä mukista, niin vasta sitten niin asiat on hyvin. No se kahvi, musta kulta, se on ollut meidän suomalaisten ruokahistoriassa yllättävän vähän aikaa, jos mä vertaan vaikka sitä siihen ruisleipään tai hernekeittoon. Siinä kohtaa, kun se kahvi tuli tänne Suomeen, niin muualla Euroopassa sitä oli jo juotu vuosisatoja. Eli me oltiin vähän jälkijunassa sen kahvin kanssa. Mutta se vallotti sitten taas Suomen äärimmäisen nopeasti. Ja siitä kahvista tuli jopa niin tärkeä meidän suomalaisille, että me juotiin sitä jopa silloin, kun se oli kiellettyä laissa. Eli meillä on semmoinen aikajakso tässä meidän ruokahistoriassa, että kahvi oli kielletty laissa. Ja käydään sitäkin vähän tällä videolla läpi. Mutta me suomalaiset ei me välitetty siitä kieltosta pätkän verta ja kahvia kuluu ehkä enemmän kuin koskaan. Ja käydään vähän sitä läpi tällä videolla, että miten kahvi tuli tähän meidän suomalaisten ruokapöytään ja mistä se tuli, miksi se tuli ja miten se sitten vaikutti meidän ruokahistoriaan. Tervetuloa mukaan. No kahvin ihan ensimmäiset askeleet Suomessa otettiin silloin, kun me oltiin osa Ruotsia. Eli siitä on nyt jokunen vuosisata sitten aikaa. Ja ilmeisesti 1637 on ensimmäinen suomalainen maistanut kahvia. Se oli semmoinen tyyppi kuin Aksel Kääk. Hassu sukunimi. Ja hän kuului semmoiseen seurueeseen, joka reissasi ympäri Persiaa silloin aikoinaan. Ja siellä todennäköisesti hän on saanut kahvia nenää eteensä ensimmäisen kerran. Hän oli semmoinen palvelija tavallaan siinä ryhmässä. Ja siitä ei ole säilynyt mitään tietoa, että mitä mieltä hän oli kahvista. Mutta kaikki lähteet pitää hyvin todennäköisenä sitä, että hän olisi ihan ensimmäinen suomalainen, joka sai maistaa kahvia. Eli siitä on nyt jokunen vuosisata sitten aikaa. Mutta jos me pompataan siitä vielä niin kuin ajassa taaksepäin, että mennään siihen keskiajalle, voisi sanoa sitä 1500-lukua, eli ollaan siinä Agrikolan aikoihin Suomessa, niin kahvi on täysin tuntematon käsite. Kukaan ei ole koskaan kuullutkaan sitä. Mutta sitten taas samaan aikaan tosiaan siellä Persian suunnalla ja näissä, niin kahvi oli juotu jo vuosisatoja joidenkin lähteiden mukaan. No sitten se ihan ensimmäinen virallinen merkintä kahvista Skandinaviassa tai täällä Ruotsi-Suomen alueella niin 1657. Ja silloin valtioneuvos Claes Roland oli käymässä Turkissa niin kuin kuninkaan lähettilänä ja hän sai sitten kahvia nenänsä eteen ensimmäistä kertaa. Ja tämä on nyt sitten kirjoitettu historiankirjoihin. Ja hän ei tykännyt sitten yhtään siitä kahvista. Hänen mielestä se oli semmoista tervaa veteä. Ja hän ei ainakaan silloin lämmennyt kahville, ei sitten yhtään. Mutta se on nyt oikeasti niin kuin ensimmäinen virallinen merkintä kahvista tässä Skandinaviassa. No 1685 niin Göteborgin satamaan saapui sitten ihan ensimmäinen laivarahti sitä kahvia Brasiliasta ja siitä niin kuin alkoi sitten sen kahvin leviäminen. Ja täällä on myös tietoa, että Tukholmaan kahvi saapui 1695. Ja tänne on jopa kirjoitettu tähän lähteeseen, että se oli 17 kiloa, oli se ihan ensimmäinen. Ja se todennäköisesti tuli Amsterdamista ja siellä oli sitten säkki, missä luki Coffee, tämä suuri ihmeellinen mysteeriaine. Ja sen seurauksena niin sitten kahvilakulttuuri alkoi myöskin Ruotsissa. Ja tänne lähteet on kaivannut, että 1708 oli tiedossa, että Ruotsissa oli joitain kahviloita. Ja nyt siinä kohtaa sitten alkaa lähestyä se hetki, että se kahvi saapuu vihdoinkin tänne Suomeen.
no miten se kahvi nyt sitten tuli oikein Suomeen? Ja siitä ei ole säilynyt semmoista aivan tarkkaa dokumenttia. Mutta nämä lähteet, jotka on tutkinut sitä kahvin historiaa sitten vielä oikein niin tarkemmin, niin he pystyvät ajoittamaan, että se on tullut vuoden 1700 ja 1720. Eli se on siinä 20 vuoden aikana, niin siihen kohtaan se ajoittuu, että kahvi on niin kuin tullut ensimmäistä kertaa Suomeen. Ja ilmeisesti siinä ison vihan aikana niin kahvi tuotiin niille venäläisille upseereille, mutta sitten samaan aikaan suomalaiset sai myös pienen osan sitä kahvia omaan käyttöön ja siitä sitten niin kuin lähti se kahvin leviäminen Suomessa. Ja tänne on kirjoitettu, että 1720 kahvia ryhdyttiin tuomaan Suomeen ensimmäisen kerran niin turkulaisporvarien laivoilla. Ja sitten nämä porvarit alkoi itse juomaan sitä kahvia ja se auttoi sitten sen leviämistä niin Suomessa. Ja ensimmäinen niin kuin semmoinen oikein varma tieto on, että 1730 niin silloinen Helsingin pormestari Abraham Vetter joi kahvia perheensä kanssa. Eli siinä on niin kuin ensimmäinen virallinen merkintä. Mutta todennäköisesti se on siinä 1700 ja 1720 välissä, niin siinä kohtaa se kahvi on ensimmäisen kerran rantautunut sitten tänne. Ja sitä juotiin ainoastaan niin kuin siellä ihan yhteiskunnan ylimmässä kermassa siinä alussa. Et sitä on niin kuin piispat, rovastit ja professorit joi sitä. Ja hekin joi sitä äärimmäisen harvoin, koska se kahvi oli niin pirun kallista silloin alkuaikana. Ja se oli niin kuin oman aikansa semmoinen oikein luksustuote yhdessä sokerin kanssa. Et sokerikin oli silloin aikoinaan niin luksusta. Ja täällä on kirjoitettu, että sen kahvin makua vieroksuttiin todella paljon siinä alussa, että ihmiset piti sitä niin kuin tervavetenä. Mennään sitten 1700-luvulle vähän pidemmälle ja ruvetaan katsoa, että miten se kahvi lähti leviämään. Eli nyt se kahvi oli tullut Suomeen, siellä oli jo pikkasen Turussa ja Helsingissä alettu juomaan sitä. Ja sitten on kirjoitettu tänne, että 1750 niin Porvoon kihlakunnassa, niin siellä on 6 taloudessa juotu kahvi. Se on vaan niin tarkkaan pystytty selvittämään. Ja sitten samaan aikaan niin Helsingissä niin 24 kodissa juotiin kahvia. Ja jos mennään siitä noin 100 vuotta eteenpäin, eli ollaan jossain 1830-luvulla, niin silloin sitä juotiin jo yli 1000 kodissa. Eli siinä on se kahvin ensiaskeleet Suomessa. Eli Porvoossa niin 6 kämpäs ja sitten Helsingissä niin 24. Ja täällä on myös hassu lukea tätä historiaa, että koska se tieto kulki vähän hitaasti silloin 1700-luvulla, niin kuin varmaan ymmärrätte, kun ei ollut mitään internettiä ja ei ollut mitään keinoa niin oikein välittää sitä tietoa, niin sen kahvin keittäminen oli myös, tai sen valmistaminen oli aika värikästä myöskin, eli ihmiset ei osannut tehdä sitä kahvia siihen aikaan. Ja täällä on tarina kirjoitettu, että erässäkin talossa niin tarjottiin keitettyä vettä, missä ne kahvipavut niin kuin kellu. Koska ei tiedetty, että ne pitäisi pahtaa ja sitten murskata. Ja sitten täällä on myöskin tarina, että osassa kodessa tarjottiin syötäväksi niitä kahvipuruja. Niitä luultiin, että niitä voitiin syödä. Ja niistä oli vesi sitten vielä valutettu pois. No joo, jos se ei ole kerran tietoa siitä, että mitä näille pitäisi tehdä, niin kyllähän se sitten tavallaan ymmärtää, että se oli aika värikästä se tekeminen siihen aikaan. Ja täällä on vasta niin kuin 1800-luvulle, kun päästiin, niin sitten suomalaisia alettiin ohjeistamaan siitä kahvin keittämisestä niin kuin lehtikirjoitusten avulla. Et siinä kesti niinkin kauan ennen kuin niitä ohjeita sitten alettiin saamaan. Ja siellä kerrottiin ihan, miten kahvi keitetään ja miten ne pavut paahdetaan. Ja vasta sen jälkeen niin kuin alkoi sitten se kahvin oikein kunnon leviäminen. Ja täällä on 1700-luvun lopussa on myöskin pyritty nostamaan sitä kahvin suosiota Suomessa niin kuin lehtikirjoitusten avulla. Ja on käytetty Napoleonia esimerkkinä, että on kirjoitettu, että miten hän veti niin kuin kahvia
läpi yön samalla kun hän teki niitä töitä siellä työhuoneessaan. Se nosti kahvin suosioon todella paljon. Et jos sitten Napoleonkin vetää kahvia, niin kyllä nyt sitten suomalainenkin. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin sitä kahvijuontia pikkasen paheksuttiin tietyissä piireissä, koska se oli ulkomailta tuotu tuote ja haluttiin suosia niitä kotimaisia enemmänkin. Ja sen seurauksena sitten tuli tämä ensimmäinen kahvivero voimaan 1746 ja sitä alettiin sitten verottaa vähän samalla tavalla niin kuin tupakkaa. Mutta se ei oikeastaan hidastanut yhtään sitä kahvin leviämistä Suomessa. Et vaikka siinä oli veroa, niin suomalaiset halusi enemmän juoda sitä kahvia ja se levisi niin kuin koko ajan sieltä. Sitten on Turun yliopistoon kirjoitettu, että 1755 niin Elias Granroth esitteli opinnäytteensä kahvista ja hän oli vähän vihamielinen sitä kahvia kohtaan. Ja hänen opinnäytteen työn nimi oli Vaatimattomia ajatuksia kahvista ja niistä kotimaisista kasveista, joita on tapana käyttää sen asemasta. Ja tässä opinnäytteessä hän sitten tyrmäsi sen kahvijuonnin kokonaan ja hän vaan totesi, että se aiheuttaa ihan turhaa rahan menetystä niin kuin ulkomaille. Ja hän oli hyvin kahvivastainen koko uransa. Ja sitten taas tohtori Henrik Sparsuus väitöskirjassaan suhtautuu kahviin just päinvastoin. Eli heillä oli vähän tämmöinen kaksintaistelu siinä sitten käynnissä. Ja hän on kirjoittanut aika hauskasti tähän väitöskirjansa, että kahvi on saavuttanut kauniimman sukupuolen suosin, koska se ei juovuta. Ja isäntä, joka laiminlyö kahvin tarjoamisen aterian jälkeen, pidetään moukkana. Eli tämän seurauksena myös se sosiaalinen puolisin kahvissa, niin se alkoi nostamaan päätään ensimmäistä kertaa Suomessa. Mennään pikkasen ajassa eteenpäin ja nyt ollaan vuodesta 1756 ja Suomessa on valtiopäivät menossa ja siellä sitten nämä säädyt ohjaa sitä Suomen toimintaa ja he pelästyivät. He huomasivat, että valtion kirstussa niin se pohja alkoi yhtäkkiä näkymään. Eli meidän rahallinen tilanne oli vähän heikko siihen aikaan. Ja he suuressa viisaudessaan sitten teki 2 mokaa siinä. Ensimmäiseksi he kielsi kahvin tuonnin kokonaan Suomeen. He halusivat pitää ne rahat niin kuin Suomessa. Niin ei ulkomaalaisia tuotteita sitten enää. Ja sitten se suurempi moka, he kielsi viinan polton suomalaisen talonpojilta. Haluttiin se saada niin kuin kuriin. No tästähän sitten talonpojat tietenkin riamastui todella paljon, koska viinan poltto oli suomalaisille talonpojille niin kuin pyhä asia. Ja he kosti sen sillä, että he ajoivat sen totaalisen kahvikielon niin kuin koko Suomeen. Koska siihen aikaan se kahvi oli enemmänkin herrasväen juoma, niin se ei vaikuttanut talonpoikien elämään juuri mitenkään. No kahvikieltolakiin suhtauduttiin kuten kaikkiin kieltolakeihin. Sitä rikottiin ihan surutta ja kahvia ja viinaa vedettiin sitten salassa 2 kovemmin. Ei se kieltäminen ei ole koskaan toiminut meille suomalaisille. Niin kuin tiedät varmaan siellä videon toisella puolella, niin me rikottiin sitä lakia ihan surutta. Ja tänne valtiokin sitten huomasi muutaman vuoden päästä ja tämä koko asetus sitten peruttiin 1761. No 1700-luku jatkuu ja kahvi maltaa koko ajan lisää asemiaan. Ja siinä 1700-luvun puolenvälin jälkeen niin Ruotsi-Suomen kaupungeissa niin oli yhteensä 2100 ravintolaa, kroupia ja kahvilaa. Eli tämmöinen luku on saatu selville. Henkilökuntaa näissä oli yhteensä 9000. Ja viranomaiset on kirjoittanut hauskasti, että kaikissa näissä ryypättiin ankarasti, joka alensi kansan tuotteliaisuutta ja opetti suomalaisia juoruamaan. No, tämä oli tietysti niin kauheata valtion mielestä, että 1766 annettiin uusi kieltolaki voimaan, joka kielsi taas kahvin juomisen. No suomalaisia tämä laki ei voinut vähempää kiinnostaa, vaan kahvia vedettiin kuten edellisenkin kieltolain aikana niin entistä enemmän. Ja se ei ollut aina, se oli jo toinen kerta. Ja näitä oli lisääkin sitten tässä 1700-luvulla. Kieltolakeja tuli
ja meni. Ja mikään niistä ei hillinnyt sitä kahvin leviämistä Suomessa. Ja sitten lopulta niin kun siellä 1700-luvun lopussa niin valtion oli pakko peruuttaa ne kaikki kieltolait, koska se huomasi sit lopulta, että se menettää ne tullitulot siitä kahvista. Niin kieltolait ei koskaan toiminut kahvin osalta Suomessa. No sitten katsotaan vähän ensimmäinen kahvila Suomeen, ja se tuli Turkuun. Tähän on nyt laitettu 2 vuosilukua, se vähän riippuu mitä lähdettä me katsotaan. Se on joko 73 tai 78, ja sitä kutsuttiin nimellä Kaffehus. Ja Turussa toimiva Tammelins Kaffehus toimi ensin silloin oman nimellään, silloin kun kahvijuonti oli sallittu, ja sitten ne flippasi sen nimen sitten Tammelinin kellariksi, kun se kieltolaki oli päällä. Eli tällainen sitten pystyttiin toimimaan kuitenkin, oli sitten kieltolaki tai ei. Ja toi Kaffehus-sana poistui sitten jossain siinä 1800-luvun alkupuolella, ja sitten se tilalle tuli sitten se kafe-sana, ja siitä sitten muodostui se suomalainen vastine, eli kahvila. Ja täällä on myöskin statistiikkaa, miten sitä kahvia saapui tänne Turkuun. Mä laitan siihen ruutuun myöskin näkyville, niin me nähdään, että 1753 me saatiin kahvia joku 30 kiloa tänne Turkuun. Ja siitä sitten noin 30 vuotta eteenpäin, niin se määrä oli kasvanut jo 22 tonniin. Eli kahvin suosio lähti ihan hirmuiseen niin kuin nousuun. Mennään sitten 1800-luvulle pikkuhiljaa, ja tämä on varmaan se vuosisata, milloin niin kuin kahvi löi itsensä läpi Suomessa lopullisesti. Ja kahvijuonnista alkoi niin kuin esiintyä tietoja kaikkialla Suomessa. Ja täällä on piirilääkäri Konrad Relander 1892 omassa väitöskirjassa, niin hän katsoi sieltä Haapaveden kunnan asukkaiden terveyttä. Ja siinä tietysti se ravinto näytteli tärkeän rooli. Ja hän kuvasikin yhden perheen arkea näin, eli noustiin 4 ylös, isännät meni ruokkimaan hevoset ja emännät tekivät tulet takkaan. Ihan ensimmäiseksi emännät piti huolen 6 aikaan nautitun kahvin keittämisestä. Eli näin se perheen arki alkoi silloin 1890-luvulla. Eli kahvia oli pistettävä heti aamusta niin kuin sinne tulemaan. Ja täällä kun tietoja on kaivettu enemmän, niin Lohja 1230 oli kahvin todellinen suurkuluttaja. Siellä on jopa yli 1000 taloutta, jotka veti niin kuin ahkerasti sitä kahvia. Pieni kahvitaukoväli. Ai. Tuossa mun itse pahtamaan kahvia tänään, niin katsotaan sitä vähän tuossa videon lopulla, miten mä tein tämän, mutta kyllä se maistuu tässä. Kuumaa kahvia, mustana. Mulla ei ole mitään sokeria eikä maitoa eikä mitään tää seassa. Tää on mun tyyli juoda kahvia. Voitko muuten uskoa, että mä vihasin kahvia silloin kun mä olin nuori mies. Eli sanotaan sieltä niin kun... Sitten kun mä täytin 30, niin siihen asti melkein, niin mä en koskaan juonut kahvia. Mä en pitänyt sen mausta, mä en ymmärtänyt kahvia. Mut sit vähän jälkeen 30, kun mä aloin niin kun maistamaan tätä vähän enemmän, niin sit mä huomasin, että hetkinen, tää onkin aika hyvää. Ja nyt tää kuuluu aina mun päivärutiiniin. Nyt ei pysty niin olemaan ilman ollenkaan tätä kahvia. Ja pitäisikö me jatkaa videoa? No sitten täällä on myöskin perimätietoa Kuusamosta, ja sinne kahvi rantautui vuonna 1840. Ja sitä juotiin äärimmäisen harvoin. Silloin paketti kahvia riitti niin kuin vuodeksi. No sitten sama paikka, eli Kuusamo 30 vuotta ajassa eteenpäin, ollaan nyt vuodessa 1870. Ja silloin kahvia juotiin jo pyhäaamuisin niin koko ajan siinä viikolla. Ja tästä sitten muutama vuosi vielä eteenpäin, niin kahvi alettiin juomaan arkisin Kuusamossa. No sitten pompataan vuoteen 1896.
Ja siinä on lehtiartikkeli, missä ensimmäisen kerran todetaan, että kahvi on suomalaisten kansallisjuoma. Ja sitten kerrotaan siinä artikkelissa vähän tarkemmin. Osa suomalaisista joi kahvia ennen ruokailua ja osa sitten ruokailun jälkeen. Ja se oli sitten semmoinen pieni kaksintaistelu sitten näiden kahviharrastajien keskuudessa. Ja mä tein semmoisen pienen gallupin tuo meidän Facebookissa, että mites me suomalaiset sitten juodaan kahvia, niin 67% sanoi, että he juo kahvia vasta aterian jälkeen, eli se on se yleisin tapa sitten suomalaisille. Ja siinä ihan 1900-luvun alussa niin suomalaiset alkoi myös huomaa, että kahvi kaipaisi jotain makea tähän kylkeen. Haluttiin syödä niin kuin pullaa tai jotain muuta makeaa, joten pullakahvikulttuuri otti ne ensimmäiset askeleet siinä Suomessa ja se lähti myöskin siitä sitten leviämään. No sitten kun se kahvi siinä yleistyi suomalaisten keskuudessa, niin siinä on semmoinen sosiaalinen tekijä myöskin mukana. Ja me omaksuttiin niitä tapoja sitten säätyläiskulttuurista. Ja siellä oli tapana aina osoittaa se oma asema siinä yhteisössä. Ja varmaan se, minkä kaikki suomalaiset tietää, niin on se kursailu. Kun niitä tarjottavia on siinä pöydässä, niin se on tullut ihan täältä näin. Et sillä sä vaan osoitit, että kuinka parempi sä oot, kun sä ryntää ekana siihen pöytään. Ja sitten se pikkurilli pystyssä. Hörps. Tällä pikkurillillä sä osoitit sun paremman aseman. Ja kaikki se ylempi kasti, kun ne joi kahvia, niin ne joi aina se pikkurilli pystyssä sitä. Ja sitten kun me mentiin sinne ihan alimpaan kastiin, niin siellä talonpojat saattoi juoda siitä asettimelta. Ja sillä vaan osoitettiin sitä, että mikä on sun asema. Ja kahvista tuli jopa niin suosittu siinä, kun mentiin sitä 1900-luvun alkupuolta, että se syrjäytti jopa sen viinaryypyn. Eli kun sulla tuli vieraat talon sisälle, niin nyt ei tarjottu enää sitä viinaa niille, vaan alettiin keittää kahvia. Ja se tietysti on paljon parempi vaihtoehto suomalaisten terveyden kannalta ehkä kuin se viina. Eli voisi sanoa, että ne viinarutiinit siirtyi siihen kahviin myöskin tämän kahvin sosiaalisen puolen niin kuin, lisääntyessä sitten tässä Suomessa. 1900-luku alkoi häämöttää. Kustaa Pauli perusti 1904 kahvipahtimon, jotta kuluttajien ei tarvitsisi enää itse paahtaa niitä papuja. Eli hän lähetti silloin niin 5 kilon säkkejä pahdettua kahvia jälleenmyyjille. Ja 1920 hän toi sitten vihdoin markkinoille niin nämä 0,5 kilon kahvipakkaukset, jotka sitten Suomi otti omakseen niin kuin välittömästi. Ja siinä 1912 niin tämmöinen ammattien tarkastaja Vera Helt teki tutkimuksen. Ja hän totesi, että suomalaisperheet elää suurimmaksi osaksi maidolla, voilla, lihalla, perunalla, sokerilla ja kahvilla. Eli siinä kohtaan todettiin, että okei, se kahvi on arkipäivää meille suomalaisille ja se on osa meitä. Sitten samalla niin 1917 hyväksyttiin se laki siitä 8 tunnin työpäivästä ja sitten nämä tehtaat joutuivat sen seurauksena perustamaan niitä työpaikkaruokaloita sinne tiloihinsa. Ja suomalaisilla oli sitten sen seurauksen eväänä mukana niin kuin kahvia, leipää ja lihaa. Ja se voisi sanoa, että se oli se suomalaisten tehdastyöntekijöiden niin kuin eväs aina mukana. No sotavuosina kahvi tietysti loppui Suomesta ja me jouduttiin juomaan sitä vastiketta, missä ei ollut sitten kahvia lainkaan seassa. 1946 Herakles, eli se oli tämä kuuluisa kahvilaiva, saapui sitten pelastamaan suomalaiset kahvin puutteesta, niin se saapui Turkuun ja siellä oli 800 tonnia kahvia. Se aiheutti ihan hirveän hässäkän siellä Turun satamassa ja siinä jouduttiin kutsua jopa poliisi paikalle ohjaamaan sitä liikennettä. Et siellä oli niin paljon sitä porukkaa vastassa. Kahvia
kaivattiin niin kipeästi Suomeen. Ja siellä on niin kuin tarina kertoo, että rantalaiturit oli ihan täynnä suomalaisia. Kaikki niin kuin hurras sitä, että saatiin vihdoinkin sitä kahvia. Ja siellä oli myös Henrik ja Edvard Paulik paikalla, että he kaipas myös sitä kahvia todella kipeästi sinne tehtaaseen. No nykyään se kahvi pohdetaan tietokoneiden avulla ja niin pystytään luomaan semmoinen tietty makuprofiili. Mutta se mikä mua kiinnostaa just tällä videolla on, että mä haluan tehdä sitä kahvia 1800-luvun tyylillä. Eli mä haluan itse paahtaa ne pavut, kuten suomalaiset on aikaisemmin tehnyt. Koska mun mielestä se just se idea siinä kahvissa, että sä oot yksin jossain nuotiolla, sulla on se pannu siinä ja sä teet kahvia sulle itsellesi tai sille perheelle just sen verran kun sä tarvit. Ja se on mun mielestä sitä suomalaisen kahvin niin kuin ydintä. Ja mä haluan itse asiassa vaan tietää, että miltä se tuntuu. Mä haluan niin kuin kokea sen. Ja tehdään sitä tällä videolla. No kaikki alkaa tästä kahvipavusta, jota mulla on nyt sit kilon verran vihreänä. Tässä eli tää on semmoinen raaka kahvipapu. Ja tässä nyt kun mä aloitan tämän paahtoprosessin, niin tätä pitää koko ajan hämmentää, katsoa ja kuunnella, jotta sä saat siitä semmoisen halutunlaisen. Ja sit jos sä samaan aikaan marssit niin tosta jostain kahvilan ovesta sisään, niin sä pystyt itse vaikuttaa siihen, että tuleeko sun kahvi niin kuin Amerikasta, Afrikasta, Kauko-idästä. Ja sä pystyt siellä sitten valkkaa sit erilaisiin makuprofiileihin. Mutta silloin 1800-luvulla, 1700-luvulla niin se ei tietenkään mennyt näin. Silloin markkinoilla oli saatavilla äärimmäisen vähän vaihtoehtoja. Ja sä periaatteessa olit tyytyväinen siihen, mitä sä sait. No sit katsotaan vähän sitä kahvinkeitto-ohjetta. Ja tässä on ihan näitä ensimmäisiä ohjeita suomalaisille. Eli ohje kuuluu, että vesi kuumennetaan kiehuvaksi ja sitten se nostetaan pois siitä tulelta. Sen jälkeen sinne sekoitetaan 1 mitallinen kahvia per kuppi, eli käytännössä noin 60-70 grammaa kahvia per litra. Sen jälkeen se annetaan seestyä 5 minuuttia, jonka jälkeen se kaadetaan toiseen pannuun. Eli tällä kaatamisella toisen pannun niin he vähensi sitä karvasuutta ja kitkeryyttä siitä kahvista.
Tässä on nyt höyryävää kahvia tehty 1800-luvun tyylillä. Pavut on pahdettu itse. Ja maistetaan. Tää on hyvin erilaista kuin kaupallinen kahvi. Tää on tässä on paljon enemmän semmoista savun makua seassa. Mä mielestäni en polttanut noita papuja, vaan mä jätin sen tietoisesti pikkasen vaaleammaksi, mutta tässä on selvästi niin sitä savun makua joukossa. Ja tässä on semmoinen oma makuunsa. Sitä on vaikea sanoa, että onko se ollut tämmöistä silloin suomalaisilla 1700-1800-luvuilla, kun ollaan itse paahdettu pavut. Mutta kyllä tämä ihan hyvä on. Tämmöistä makuprofiilia mä en ole vaan koskaan maistanut missään. Onko tää sitten niin kuin mun oma käsiala siitä kahvista? Onko kukaan muu koskaan saanut mitään tämmöistä, niin siihen on vaikea vastata. Mutta jos itse paahtaa pavut valurautapannulla tuommoisen retkikeittimen päälle, niin kyllä tästä tulee ihan juotavaa. Ihan hyvää kahvia. Mä en ole itse tottunut tämän makuiseen kahviin, niin mulle tää on pikkasen outoa, mutta kyllä tää ihan juotavaa on. Ja mun ohje on siinä, että kokeile, koska ei se ole kauhean vaikeaa. Mun meni 16 minuuttia tuohon paahtamiseen. Ja siihen olisi voinut vielä jatkaa sitä muutaman minuutin, niin siitä olisi saanut tummempaa myöskin. Ja tää on ihan hyvä näiniskin. No kahvi on osa meidän suomalaisten ruokahistoriaa. Siitä syystä mä oon nyt lisännyt sen tähän projektin Ruokatauon ravintovalmennukseen. Ja sen linkki on siinä videon alapuolella, jos haluat käydä vähän tutkimassa lisää, mitä se oikein sitten tarkoittaa. Ja tässä soittolistaa pitäisi näkyä sitten ne aikaisemmat myöskin, eli siellä on se hernekeitto ja ruisleipä. Siinä on muuten aika kova setti. Jos ajattelisi, että tekisi se ruisleivä niin kuin alusta loppuun, hernari alusta loppuun ja sitten tekisi tämän kahvi just tänne videon tyylillä, niin siinä on muuten aika suomalainen setti. Ja sitten vielä menisi johonkin niin kuin notskille tekemään sitä ja tuonne luontoon johonkin, niin ei huono idea. No meikäläinen jää jatkamaan tämän kahvin nautiskelua tänne meidän hallille. Ja projekti Ruokatauko jatkuu seuraavalla videolla. Jossain kohtaa katsotaan sieltä taas seuraava elementti meidän ruokahistoriasta ja paneudutaan siihen. Sitä odotellaan. Mä toivotan kaikille oikein mukavaa kesän jatkoa. Me kuullaan kohta taas seuraavalla videolla. Nähdään siellä.